Miten vältät turhan säätämisen ja ylimääräisen stressin metsäkaupan viime metreillä? Olen ollut metsäalalla yli 20 vuotta. Olen LKV-kaupanvahvistaja arvioinut satojen metsätilojen hintoja. Oletetaan, että olet juuri saanut metsätilastasi ostotarjouksen, joka suorastaan ylittää odotukset. Onnitteluni. Mutta seuraavaksi pitäisi vielä tehdä itse kauppa. Kiinteistökaupan voi hoitaa pääasiassa kahdella tavalla. Perinteisesti paperilla kaupanvahvistajan läsnä ollessa tai sitten sähköisesti netissä. Kaupanvahvistajan kautta tehty kauppa on edelleen se yleisin tapa. Jos käytät välittäjää, hän yleensä järjestää koko kaupantekotilaisuuden, varaa paikan ja pyytää kaupanvahvistajan paikalle. Kaupanvahvistaja tarkistaa henkilöllisyydet ja kauppakirjan määrämuodon. Jos myyjä tai ostaja eivät ole itse paikalla, kaupanvahvistaja tarkistaa myös valtakirjat, jotka muuten pitää olla omakätisesti allekirjoitettuina ja alkuperäisinä. Kännykällä otetut kuvat eivät kelpaa. Kaupanvahvistaja laskuttaa maanmittauslaitoksen määräämän palkkion, tekee kiinteistöluovutusilmoituksen ja voi laittaa ostajan puolesta lainhuutohakemuksenkin vireille. Itse suosittelen kuitenkin sähköistä kiinteistökauppaa, sillä se on ostajan ja myyjän kannalta usein se helpompi ja joustavampi tapa. Sähköinen kauppa menee näin. Myyjä saa ensin sähköpostiinsa allekirjoituspyynnön, jonka hän hyväksyy. Sen jälkeen ostaja allekirjoittaa oman osuutensa, maksaa asiointimaksun ja lopuksi vielä kauppasumman myyjän tilille. Ostaja liittää maksutositteen kauppakirjaan ja homma on sillä selvä. Sähköiseen kiinteistökauppaan varataan joustavasti noin viikon verran aikaa. Molemmat osapuolet voivat lopuksi tallentaa valmiit allekirjoitetut kauppakirjat omalle koneelleen. Ja näin kaupat on virallisesti tehty ilman ylimääräisiä kalenterivarauksia ja matkusteluja. Jos haluat tietää lisää, miten voit parantaa metsätilasi myyntiä ja välttää yleisimmät virheet, käy osoitteessa metsätilanmyyjänapc.fi.